Te olette varmaan kaikki kuullut ensi viikolla alkavasta Telia eSports Series -liigasta. Ja tässä videossa mä tuun kertoa teille kaiken oleellisen, mitä teidän siitä pitää tietää. Ja videon lopuksi me soitetaan muutamalle pelaajalle, että mitä ne on tästä liigasta mieltä. Mä oon ottanut tähän 4 semmoista kategoriaa, mitkä mun mielestä aina vastaa hyvin mihin tahansa kysymykseen. Ne on se, että mikä, miksi, missä ja koska. Aletaan käymään ensimmäistä kohtaa läpi. Eli mistä on kyse? Kyseessä on siis Telian uusi e-urheiluliiga, jossa pelataan 2 eri peliä. Pelataan CSGOta ja Arena of Valoria. Palkintopotti on kokonaisuudessaan 50 000 euroa, joka jakaantuu niin, että 40 000 menee CSlle ja 10 000 Arena of Valoria. Vaikka tämä liiga julkaistiin tänä keväänä, on tämä tosiasiassa ollut jo paljon pidemmän suunnittelun tulos. Tätä on itse asiassa ruvettu pohtiin jo silloin, kun Telialla lähti ylipäätään keskustelut siitä, että pitäisikö ostaa Assemblystä enemmistöosakkeet. Miksi tämmöinen on perustettu? Telian omien sanojen mukaan Suomesta on vielä puuttunut tämmöinen niin kuin valtaväestön tiedossa oleva liiga, ja siihen he haluaa nyt paneutua. Tarkoituksen tässä liigassa on myös tavoittaa ihan ruohonjuuritason pelaajia, eli käytännössä semmoinen liiga, josta kuka tahansa voisi mahdollisuuksien mukaan pongahtaa huipulle. Ja sitten se kolmas osio, eli missä. Niin tää on ehkä se kaikista mielenkiintoisin osuus, sillä nämä pelit tulee ainakin CS-liigan osalta televisiosta joka perjantai Subilta kello 21. Tämän kuun alussa heillä on ollut kuvauspäivä, josta on laitettu jo aikaisemmin jotain vähän sneak peekia. Ja siellä näkyy, että pelaajista on tehty tämmösiä tosi isoja inserttejä, jota myös ei ole Suomessa ihan hirveästi tehty. Tää on enemmän keskitytty ehkä joukkueisiin tai muuhun, mutta yksittäiset pelaajat ja heidän suorituksensa ja mietteensä on jäänyt vielä vähän pienemmälle tasolle. Tuotannosta puheen ollen näytti aika tutuilta ne heidän inserteissäkin näkyvät lavasteet. En siis siitä sen enempää, että miten niin tutulta, mutta jostain syystä näytti jollain tavalla tutulta ne. Juontajiksi tähän Telialiigaan on valikoitunut tubettajat Jaakko Parkkali sekä Edspeaks. Jaakko Parkkali on mulle itselleni ehkä hieman vieraampi, mutta Edspeaksin mä tiedän siitä, että hän on toiminut ainakin Seulin mukana reissuissa näissä kansainvälisissä MM-turnauksissa ja tehnyt sieltä sisältöä. Selostajat taas on tutut vanhat Teemu Babit Hiilinen ja Juha Angel Dust Kurppa CSN puolella sekä diilistäkin tuttu Tomi Tompa Rinne oletettavasti Arena Valorissa. Juontajista ei sen kummempaa oikeastaan ole analysoitavaa. Kaikki on ison linjan tekijöitä, jotka on tehnyt sekä Suomessa että ulkomailla tuotantoja. Ja sitten, että koska? Tämä CS-liiga alkaa ensi viikon perjantaina, eli 26.4. ja se tulee heti suoraan Subilta kello 21. Sen finaali sen sijaan pelataan 7.6. eli kesään asti täytyy odottaa sitten, että kuka sitten tämän liigan lopulta vie kotiinsa. CS-liigassa 4 joukkuetta kaiken kaikkiaan sai kutsun. SJ Gaming, Ense, Havu ja Hornets. Näistä joukkueista 3 otti kutsun vastaan, mutta Havu päätti, että he eivät osallistu, sillä ilmeisesti joku toinen turnaus on menossa sen kanssa päällekkäin. Karsinnoista puolestaan pääsi läpi Kova eSports, Ajuri, Sisilia, Menase ja joukkueen nimeltä Vissy, jolla on tällä hetkellä vielä, kun tätä kuvataan, niin organeuvottelut kesken ja toinen heidän väliaikainen nimensä. Eli itse liigassa heillä tulee olemaan sitten joku toinen nimi. Sitten taas tämä Arena-liiga alkaa seuraavana päivänä, eli 27.4. Siinä on kaiken kaikkiaan 8 joukkuetta, jotka on kaikki tullut karsinnoista. Koska niillä on niin omituisia nimiä, niin mun on pakko lukea ne täältä muistiinpanoistani. Mukaan on siis tulossa SJM, PRG, Team Jouppi, Viis eSports, YMCA eSports, SB, Mestarit ja PRG Blue. No niin, nyt kun kaikki tämmöiset turhat lätinät on pois alta ja te tiedätte tasan tarkkaan mistä on kyse, niin ruvetaan soittelemaan pelaajille. Mä oon tänään aamulla vähän näitä tiedustellut ja kyselyt, että keneen voitais ottaa yhdettä. Mä oon vähän selvitellyt tänään, että keihin vois ottaa yhteyttä, että mitä joukkueita tai esimerkiksi organiston. Tänään on perjantai ja viikonloppu painaa. Ja koska mun mielestä Kova eSports sen julkaisuvideo oli niin mielettömän siisti, että mä halusin soittaa niille. Ja mä sainkin nyt täältä numeron Pietolalle. Katsotaan, onko nämä ihmiset edes hereillä, että kokeillaan. Te julkaisitte tässä kuussa teidän uuden niin kuin lineupin, teidän Kova eSportsin. Se oli mun mielestä, siis mun on pakko sanoa, että se oli ihan mielettömän hauska se video. Se oli semmoinen, mitä Suomessa ei ole niin kuin kauheasti nähty tuommoista, että lähdetään niin kuin noin
rintarottingilla, niin onko se teidän voittava ase, millä te tuutte voittaisitte ton liigankin? Ehkä se asenne on ihan hyvä, että saatiin tuosta organisaatiosta semmoista vähän lisäpotkua tuohon niin itseluottamukseen ja semmoinen hyvä tuki. Että, mä uskon, että se voisi olla semmoinen niin pitkään tässä ollaan niin räpikäyty tässä Suomessa keneessä. Eli semmoinen viimeinen palan, että nyt se loksaattaisi videon kohdalle ja voitettaisiin noin havut ja äsjit niin helposti sitten. Niin. Eli siis te lähdette ihan niin innoissaan tulevaan liigaan? Kyllä me lähdetään, meillä tavoitteena tuossa toi finaalipaikka ehdottomasti, että sitä me lähdetään hakemaan, että me odotetaan tietenkin, että sinne varmaan ensi tulee sitten vastaan. Sitten kaetaan ne vaikka siellä finaalissa. Onnea, tsemppiä liigaan. Kiitos paljon. Semmonen Eloisa, ihanaa. Nyt kun Havu ei ole tulossa tonne ollenkaan, ja Havu on perinteisesti ollut semmoinen teidän nemesisjoukkue, niin kuka tosta liigasta on nyt sitten tämmöinen seuraava teidän silmätikku? Eiköhän se ole se ensin. Tai suoraan niin kuin huipulle. Miten te olette reenannut? Oletteko te bootcampannut kovaa tai miten te olette valmistautunut tähän tulevaan liigaan? Ei me siihen liigaan itsessään olla mitenkään erityisesti valmistauduttu. Että ihan oma joukkue yleistasoon ollaan keskittynyt siihen liigaan. Meitä mietitytti myös se, että kun löytyy vähän ristiriitaista tietoa, että osassa paikassa lukee, että kaikki pelit tullaan pelaamaan netissä, ja osassa lukee, että pelataan siellä paikan päällä, niin mitenkä on? Tiedätkö te tästä? Joo, siinä on osa peleistä on niinku studiolla pelattavana, ja osa on netissä. Okei, oletettavasti siis ensimmäiset pelit on ainakin paikan päällä. No, Nuorgami Miisa, moikka täältä kioskilta. Moi moi. HRDS on kuitenkin niinku HIFK:n alainen joukko ja tää liiga mukailee jollain tavalla niinku perinteisen urheilun liigoja. Niin onko teillä joukkueena kuinka isot paineet organisaation puolesta? No eipä juuri sinänsä, että totta kai iso organisaatio on ja tuota, sinänsä niinku voisi luulla, että olisi painetta. Mutta tuota, eiköhän me tuota ihan omalla tekemisellä paine pidetä matalasti. Teillä on suhteellisen tuore joukkue, ettekä ole vielä päässyt niin kuin näyttämään teidän osaamista. Niin kuka teidän joukkueesta tulee olemaan tässä liigassa semmoinen niin kuin kovin yllättäjä? Pahan kyllä. Meillä on aika tasapäkinen silleen joukkue. Meillä on aika lailla kaikki semmoisia, että pystyy tekemään niin paljon yksittäisiä pelejä silleen ja voittaa niitä eri. Että en oikein osaa sanoa. Meillä on aika lailla jokainen semmoinen. Hei, nyt me ollaan kuultu pelaajia. Mutta soitetaan vielä Telian e-sports-managerille Niklas Segerkrantzille, että mitä se on tästä mieltä? Että mitä hänen mielestään meidän kannattaa katsojina odottaa? Se, mitä me ollaan tässä tekemässä, niin Suomesta on puuttunut se kova liiga ja semmoinen mahdollisuus kelle tahansa nousta sieltä harrastajapelaajasta sitten ihan niin kuin huipulle. Ja nyt oikeasti pääsee seuraamaan, että no ketkä on nyt tämän season ykkösen, niin kovimmat joukkueet ja kovimmat yksilöt. Sarja on kumminkin haki noin 200 joukkuetta ja niistä osa sitten karsintojen kautta, niin nyt on 8 valikoitunut ja ollut ilo nähdä jo kuinka joukkueet on ollut tosi innoissaan tästä. Teillä olisi tarkoitus myös laajentaa tätä ulkomaille asti. Pitääkö tämä paikkansa ja onko sulla tästä jotain niin kuin liiksejä antaa? Halutaan tuoda kaikkiin telijamaihin niin sen maan kansallinen kovin liiga. Eli kyllä se on tosiaan tahtotila. Mitä tähän meidän liigaan tulee, niin ne on sen mukaan tulee valikoitu, että mitä tavallaan se pelaajaporukka haluaa ja mitä tavallaan katsojat haluaa. Eli ne, mitkä on sitten sen hetken kovimmat pelit, niin tarkoitus on tosiaan myös pelienkin puolella laajentua. Nyt on meidän taustatyö tehty ja tästä eteenpäin avaimet on täysin Telia-liigan käsissä.